Ville, sun YouTube-kanava on uppoava laite. Morjes kaikki, tässä Ville. Viikonloppuna 14. ja 15. huhtikuuta välisenä yönä vuonna 1912 aikansa suurin ja loisteliain matkustajalaiva RMS Titanic törmäsi jäävuoreen. Uppoamattomaksi luultu laiva upposi meren syvyyksiin vieden mukanaan yli 1500 matkustajaa ja henkilökunnan jäsentä. Titanicin tragediasta tuli nopeasti historian kuuluisin merionnettomuus, joka on meidän päivimme asti jaksanut pitää yllä ihmisten mielenkiintoa. Onnettomuus on kirvoittanut elokuvia, näytelmiä, runoja, taideteoksia. Tutkijat sekä toimittajat toisensa jälkeen ovat pyrkineet selvittämään onnettomuuden jokaisen pienenkin yksityiskohdan. Kuten kaikkiin suuronnettomuuksiin, myös Titanicin uppoamiseen liittyy outoja ja erikoisia piirteitä. Tällä videolla me katsotaankin läpi 10 vähän erikoisempaa faktaa, jotka liittyy muun muassa Titanicin rakentamiseen, onnettomuuteen, matkustajiin ja tapauksen jälkipuintiin. Jos sua kiinnostaa tämmöiset historialliset tietovideot ja kymppilistat, niin muista pistää tää mun kanava tilaukseen, tänne tulee mielenkiintoisia uusia videoita joka viikko. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 outoa asiaa Titanicin tragediasta. Titanicin tragediat alkoivat jo laivan rakentamisvaiheessa. Ajatus Titanicin rakentamisesta syntyi vuonna 1907, kun laivan varustamo White Star Line oli vaikeuksissa kilpailijoiden suurten ja ylellisten matkustajalaivojen rinnalla. Tarvittiin jotain näyttävää. Firma alkoi rakentaa kahta alusta samaan aikaan, Titanicia ja Olympicia, jotka tehtiin telakalla vierekkäin. Titanicin rakentamista varten palkattiin yli 8000 uutta telakkatyöntekijää Irlannista. Siihen rakennettiin tuohon aikaan maailman suurimmat höyrykoneet ja siitä tehtiin äärimmäisen ylellinen. Sieltä löytyi jopa juokseva vesi- ja astianpesukone, jotka oli tuolloin harvinaisia jopa rikkaiden ihmisten asunnoissa. Nerokkaan osastointinsa ansiosta Titanicista rakennettiin käytännössä uppoamaton laiva. Laivan tragediat alkoivat kuitenkin jo rakentamisvaiheessa, kun yhteensä 8 ihmistä kuoli Titanicin rakennustöissä. Heistä 5 tunnetaan nimeltä. 4 näistä tyypeistä putosi rakennustyömaalla korkealta ja yksi heistä murskaantui puisen tuen alle laivan laukaisupäivänä 31. toukokuuta vuonna 1911. Kuolemien lisäksi laivavarustamo kirjasi rakennustöiden aikana kaiken kaikkiaan 28 vakavaa ja 218 pienempää onnettomuutta. Jo laivan valmiiksi saattaminen maksoi ihmishenkiä. Hieman ennen keskiyötä huhtikuun 14. päivänä 269 metrinen Titanic osui massiiviseen jäävuoreen keskellä Atlantin valtamerta. Tästä alkoi tapahtumaketju, joka johti laivan uppoamiseen ja yli 1500 ihmisen kuolemaan. Jälkeenpäin on herännyt kalvaava kysymys. Olisiko tämä onnettomuus voitu estää Titanicin romujen seasta löytyneiden kiikareiden avulla? Titanicin kyydissä oli nimittäin kiikarit, mutta kukaan laivalla ei tiennyt niistä. Nämä kiikarit oli ollut lukittuna perämiehen hytissä ja lukitun hytin avaimet olivat laivalta poistuneen perämiehen taskussa. Laivan uppoamisesta hengissä selvinnyt tähystäjä Fred Fleet on myöhemmin todistanut, että jos hänellä olisi ollut käytössään kiikarit, hän olisi huomannut jäävuoren ajoissa ja törmäys olisi voitu estää. Myöhemmin Fred sairastui masennukseen ja päätti päivänsä hirttämällä itsensä. Nämä Titanicin hylystä löytyneet kiikarit myytiin sitten myöhemmin lähes 200 000 euron hinnalla eräälle kiinalaiselle keräilijälle. Vuonna 1898, eli 14 vuotta ennen Titanicin onnettomuutta, amerikkalainen kirjailija Morgan Robertson julkaisi romaanin nimeltään Futility. Kirja kertoo brittiläisestä Titan-nimisestä matkustajalaivasta, joka uppoaa pohjoisella Atlantilla törmättyään ensin jäävuoreen. Kuulostaako tutulta? Romaanin tapahtumien ja Titanicin uppoamisen välillä on aavemaisen paljon yhtäläisyyksiä. Kirjan laivan nimi on Titan,
oikeasti uponnut laiva oli Titanic. Molemmat laivat oli lähes samankokoiset. Molempia laivoja kuvataan uppoamattomiksi ja silti molemmat törmää jäävuoreen ja uppoaa huhtikuun puolessa välissä. Molempien laivojen maksiminopeus on yli 20 solmua. Molemmissa laivoissa oli mukana vain juuri ja juuri minimimäärä pelastusliivejä, vaikka molemmissa oli tuhansia matkustajia. Monien mielestä näitä yhtäläisyyksiä on niin paljon, että se ei voi olla sattumaa. Toiset uskovat, että Futility ennusti Titanicin uppoamisen. No, täytyy sanoa, että Titanic-tutkija Paul Heyer on toppuutellut tässä asiassa. Hän muistuttaa, että Futility-kirjan kirjoittaja oli hyvin kokenut merenkävijä, joka tunsi hyvin sen aikaisen laivabisneksen ja myöskin sen potentiaaliset vaarat. Kun laivat pikkuhiljaa kasvoi kasvamistaan, oli vain ajan kysymys, milloin joku niistä törmää jälleen jäävuoreen. Ennen Titanicia ainakin 17 laivalle oli jo näin käynyt. Kun Titanic oli uponnut ja pelastusveneet lastattu, yksi pelastusvene kääntyi takaisin etsimään elojääneitä. Pimeydessä he löysivät nuoren kiinalaisen miehen Fang Langin hyisessä vedessä pitämässä kiinni puunpalasesta henkensä edestä. Lang oli yksi kuudesta kiinalaismatkustajasta, jotka pelastui onnettomuudesta, mutta jotka katosivat salaperäisesti. Ilmeisesti nämä mystisesti kadonneet kiinalaiset joutuivat aikansa maahanmuuton vastaisen politiikan uhreiksi. Tiedetään, että miehet pääsivät pelastettujen kyydissä Ellis Islandin maahantulotarkastukseen, mutta sieltä heidät käännytettiin kiistanalaisen lain nojalla. Tämän lain valossa kiinalaisilta oli kielletty pääsy Yhdysvaltoihin. Kauan aikaa näiden miesten kohtalosta ei tiedetty yhtään mitään, mutta miesten jälkiä on nyt selvitetty uudehkossa dokumentissa nimeltään The Six. Ilmeisesti heidät lähetettiin New Yorkista Kuubaan, josta heidän tiensä vei lopulta merimiespulasta kärsineeseen Englantiin. Yksi heistä kuoli keuhkokuumeeseen ja on haudattu Lontoossa merkitsemättömään hautaan. Loput heistä karkotettiin Englannista vuoden 1920 jälkeen tiukan maahanmuuttopolitiikan takia, siitäkin huolimatta, että osa heistä oli perustanut Englantiin perheen. Tästä miesten tiet sitten erkani eri suuntiin. Hyisestä merestä ensimmäisenä löydetty Fang Lang loppujen lopuksi pääsi kuin pääsi Yhdysvaltoihin. Siellä hän piti oman identiteettinsä tarkasti salassa ja hänen pojalleen selvisi vasta 20 vuotta isän kuoleman jälkeen, että hänen isänsä oli yksi kuudesta Titanicin mystisesti kadonneesta kiinalaisesta. SS Californian oli brittiläinen laiva, joka sijaitsi kaikkein lähimpänä Titanicia onnettomuuden hetkellä. Laiva on noussut ikävää julkisuuteen, koska se ei tehnyt mitään auttaakseen Titanicia ja sen matkustajia. Jälkitutkinnassa on todettu, että laivalta kyllä nähtiin Titanicin hätäraketit ja että jos he olisivat reagoineet niihin asianmukaisesti, moni tai mahdollisesti jopa kaikki ihmishenget oltaisiin saatu pelastettua. Tämän aluksen radisti Cyril Evans oli itse varoittanut 14. huhtikuuta radiolla, että tuolla alueella on 3 isoa jäävuorta. Titanic oli myös tiettävästi vastaanottanut tämän varoituksen. Siitä huolimatta laivan kapteeni empi, miten toimia hätärakettien kohdalla, ja lopulta SS Californian saapui Titanicin onnettomuuspaikalle auttamattomasti myöhässä vasta seuraavana aamuna ja etsi turhaan pelastuneita ihmisiä merestä. Kauempana sijainnut alus eli RMS Carpathia oli tullut jo aikaisemmin paikalle ja pelastanut heidät, jotka pelastettavissa olivat. SS Californian kapteeni Stanley Lord sai erittäin voimakasta kritiikkiä toiminnastaan, mutta lopulta tutkinnoista huolimatta häntä ei asetettu syytteeseen. Lopuksi täytyy sanoa, että karma is a bitch, nimittäin reilu 3 vuotta myöhemmin saksalaiset sukellusveneet upottivat SS Californianin ensimmäisessä maailmansodassa.
Titanikin matkustajien joukossa oli lukematon määrä mielenkiintoisia elämäntarinoita. Yksi jännä poiminta on se, että Titanikin matkustajien joukossa oli yksi maailman rikkaimmista ihmisistä. John Jacob Astor IV:n omaisuuden arvo oli tuohon aikaan 87 miljoonaa dollaria. Nykyrahassa inflaatio huomioiden hänen varallisuutensa arvo oli siis yli 2 miljardia euroa. Toista yhtä rikasta miestä Titanikin kyydissä ei ollut. Astor oli tehnyt miljoonansa erityisesti kiinteistömarkkinoilla. Vuonna 1897 hän oli rakennuttanut New Yorkiin maailman ylellisimmän hotellin, eli Astoria Hotellin. Hotelli yhdistettiin Astorin serkun Waldorfin hotellin kanssa ja nykyäänkin Manhattanilla Lexington Avenuen varrella sijaitsee huippuluokan Waldorf Astoria Hotelli. Miehellä oli myös taustaa kirjailijana ja keksijänä. Vuonna 1894 hän julkaisi tieteisromaanin A Journey in Other Worlds, joka maalailee utopistisen kuvan elämästä vuonna 2000. Siinä ihminen on asuttanut Saturnuksen ja Jupiterin eläin niillä huipputeknologian keskellä. Titanikissa Astor matkusti raskaana olevan vaimonsa kanssa. He halusivat matkustaa Yhdysvaltoihin ja synnyttää lapsen siellä. Törmäyksen jälkeen mies auttoi vaimonsa sisäkön ja sairaanhoitajan kanssa pelastusveneeseen. Hän kyseli, että saisiko hän liittyä seuraan vaimonsa tueksi, koska tämä oli raskaana. Perämies totesi, että yksikään mies ei pääse pelastusveneisiin ennen kuin kaikki naiset ja lapset ovat kyydissä. Madeleine vaimo selvisi hengissä Amerikkaan, jossa hän synnytti lapsensa. John Jacob Astor nähtiin viimeisen kerran polttamassa tupakkaa laivan kannella. Sitten hän upposi laivan mukana pimeään valtamereen. Titanikin valmistuttua lehdet kuulutti kovaan ääneen, että kyseessä on uppoamaton laiva. Syy tähän oli uudenlaisessa laipiorakenteessa. Jos yhteen laivan osastoon tulisi vuoto, vesitiiviit laipiot estäisivät veden pääsyn toisiin osastoihin. Yksi mies ei kuitenkaan tätä tarinaa uppoamattomasta laivasta uskonut. Charles Melville Hayes oli suuren kanadalaisen rautatiefirman Grand Trunk Railwayn pääjohtaja. Huhtikuussa 1912 Hayes oli Lontoossa etsimässä sijoittajia rautatiehensä. Titanikin laivayhtiön White Star Linein johtaja oli tällöin kutsunut Hayesin mukaan Titanikin neitsyt matkalle. Mies lähti matkalle mukaan, mutta onnettomuutta edeltävänä iltana hän kritisoi laivayhtiöiden kilpavarustelua. Hayesin kritiikin kohteena oli se, että firmat jatkuvasti kilpailee siitä, kuka rakentaa nopeampia ja suurempia matkustajalaivoja. Hän oli varma, että tämä ei tule päättymään hyvin. Hänen kerrotaan onnettomuutta edeltävänä iltana sanoneen, ihan pian tulee aika, jolloin jokin kauhistuttava onnettomuus tulee hillitsemään tätä trendiä. Se aika tulikin samana yönä nopeampaa kuin kukaan olisi odottanut. Kolmas mainitsemisen arvoinen matkustaja Titanicilla oli Violet Jessop. Hän on saanut lempinimen Queen of Sinking Ships, eli uppoavien laivojen kuningatar, tai Miss Unsinkable, eli neiti uppoamaton, koska hän on selvinnyt kolmesta eri laivaonnettomuudesta. Ensimmäistä kertaa hän työskenteli emäntänä vuosi ennen Titanicia Titanicin sisarlaivalla, eli RMS Olympicilla. Ennen Titanicia se oli aikansa suurin luksuslaiva. Syyskuussa vuonna 1911 RMS Olympic törmäsi brittiläiseen HMS Hawk-sotalaivaan. Kaikkien onneksi Olympic kuitenkin pääsi takaisin satamaan yhdenkään ihmisen kuolematta. Järkytyksestään huolimatta Violet Jessop jatkoi työskentelyä laivalla ja lopulta hän sai siirron Titanicille. Muistelmissaan hän kirjoittaa, että Titanicin törmättyä jäävuoreen hänet komennettiin laivan kannelle näyttämään ei-englantia puhuville matkustajille esimerkkiä siitä, miten hätätilanteessa tulisi toimia. Kauan aikaa hän seurasi, miten ihmisiä lastattiin pelastusveneisiin ja lopulta hän itsekin pääsi turvaan pelastusveneellä numero 16. Kun tätä venettä laskettiin vesille, yksi Titanicin työntekijöistä ojensi hänen syliinsä viime hetkellä
vauvan. Carpathian kyydissä tämän vauvan äiti sitten lopulta löytyi. Tämäkään tragedia ei lannistanut neiti Uppoamatonta, vaan ensimmäisen maailmansodan aikana hän työskenteli Punaisen Ristin emäntänä laivalla HMHS Britannic. Laivasta oli tehty sotaa varten sairaalalaiva. Vuonna 1916 Kreikan rannikolla Violetin ollessa laivan kyydissä se ajoi merimiinaan ja upposi. Noin 30 ihmistä kuoli, ja niin kuoli melkein Violetkin, koska laivan potkurit alkoivat vahingossa repiä pelastusveneitä hajalle. Violet hyppäsi pelastusveneestä, löi päänsä, mutta selvisi hengissä. Voisi kuvitella, että näiden tapahtumien jälkeen nainen ei enää koskaan halua astua laivan kannelle, mutta 20-luvulla hän jatkoi työskentelyä laivaemäntänä. Sitkeä Violet Jessop eli pitkän elämän ja kuoli vasta vuonna 1971 83-vuotiaana. Titanikin uppoamisen jälkeen kaapelin korjausalus McKay Bennett sai tehtäväkseen etsiä ja kerätä kelluvia ruumiita talteen Titanikin turmapaikalta. Yli 300 aluksen löytämän ruumiin joukossa oli 19 kuukautta vanhan vauvan ruumis. Vauvan henkilöllisyyttä ei tunnistettu, joten hänet haudattiin Kanadan Halifaxissa sijaitsevaan Fairviewn hautausmaahan, jonne yli 100 muuta Titanikin uhria on haudattu. Lapsen hautakivi osoitettiin tuntemattoman lapsen muistolle. Tuntemattoman lapsen identiteetti oli kauan aikaa mysteeri. Ennen vuotta 2002 arveltiin, että tämä ruumis saattoi kuulua 2-vuotiaalle ruotsalaiselle Gösta Paulssonille taikka sitten 2-vuotiaalle irlantilaiselle Eugene Riceille. Molemmat lapset oli uponneet laivan mukana. Vuonna 2002 tuntemattoman lapsen hampaista ja luusta otettiin kuitenkin eräässä TV-sarjassa DNA-näyte, jonka perusteella lapsen todettiin olevan suomalainen vauva Eino Viljami Panula, joka niin ikään oli kuollut Titanikin upotessa. Tämäkään ei kuitenkaan vielä ollut se lopullinen totuus, vaan 5 vuotta myöhemmin vuonna 2007 kanadalaiset tutkijat tutkivat vielä tarkemmin erästä lapsen mitokondrion DNA-molekyyliä, mistä selvisi, että se ei voi olla peräisin Panulan perheestä. Tutkijat tunnistivat tuntemattoman lapsen lopullisesti 19 kuukautta vanhaksi englantilaiseksi Sidney Leslie Goodwiniksi. Nykyään tuntemattoman lapsen haudalle on laitettu lisäkivi Sidneyn muistolle. Yksi todella pysäyttävä fakta on se, että ihmisillä kesti jopa 73 vuotta Titanikin uppoamisesta siihen, että Titanikin hylky löydettiin. Uppoamisvuoden 1912 jälkeen järjestettiin lukuisia tutkimusmatkoja, joissa hylkyä koitettiin löytää kaikuluotauksen avulla. Näihin tutkimusetkin pumpattiin paljon rahaa, mutta silti ne kaikki epäonnistuivat. Jopa Walt Disney suunnitteli yhdessä National Geographicin kanssa etsivänsä Titanikkia maailman ensimmäisen alumiinisen sukellusveneen Aluminautin avulla, mutta tämäkin hanke hylättiin taloudellisista syistä. Lopulta hylky löydettiin vasta vuonna 1985. Erikoista on se, että se löydettiin osana tutkimusmatkaa, jonka peitetarina oli Titanikin etsiminen, mutta joka todellisuudessa oli Yhdysvaltojen asevoimien rahoittama retki, jonka tavoitteena oli 60-luvulla uponneen ydinsukellusveneen etsiminen. Näiden sukellusveneiden etsimisessä meni niin kauan aikaa, että lopulta Titanikin hylyn etsimiseen ei jäänyt kuin 12 vuorokautta aikaa. No sitten merivoimien rahoituksella Titanikin hylky kuitenkin lopulta löydettiin, kun taktiikkaa vaihdettiin kaikuluotauksen sijaan kameroiden käyttöön. Vedenalaisella Argo-kameralla löydettiin ensin merenpohjassa makaava laivan konehuoneen höyrykattila, jonka jälkeen Titanikinkin hylky oli helppo löytää. Tämän jälkeen tähän päivään asti noin 560 kilometrin päässä Newfoundlandista lähes 4000 metrin syvyydessä makaavaa Titanikin hylkyä on tutkittu ahkerasti.
Tästä tutkimushistoriasta voisi tehdä ihan oman videonsa. Mainitaan kuitenkin semmoinen mielenkiintoinen fakta, että hylyn ruosteesta on löydetty jopa oma ennen tuntematon bakteerilajinsa, jonka nimeksi on annettu Halomonas titanicae. Alright, tässä tuli 10 outoa ja vähän erikoista asiaa Titanicin tragediasta. Nyt olisi tosi kiva kuulla sulta, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti. Kerro tuolla kommenttikentässä. Oliko nämä asiat sulle uusia, tai haluatko kertoa jotain semmoisia faktoja, mitä mä en tällä videolla maininnut? Olisi tosi mielenkiintoista kuulla sulta lisää tästä aiheesta ja oppia yhdessä keskustelun kautta mielenkiintoisesta maailman kuuluisimmasta merionnettomuudesta. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerran sitä videosta, niin paina ihmisessä peukkua pystyy, niin mä näen, että tämmöisen otan jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on mahdollista.